Moikka! Tänään me tehdään tämmönen smoothie-haaste periaatteessa. Semmonen niin kuin, että meillä on vähän tämmösiä. Täällä on hyvät, täällä on pahat. Tässä on sitten vähän huono laatu, mä en tiedä miksi. Niin ja ehkä pahoissa voi olla semmosia, mitkä on jotenkin mielestä hyviä, mutta meidän mielestä ne ei oo. Aloitetaan. Okei, eli meillä on täällä pussi, missä on numeroita ja Helmi voi aloittaa. Okei. Mikäköhän toi? Mä toivon ainakin 7. 7 on tää kismet. Yes. Pitääkö se laittaa tonne? Miten se niinku se laite? Tätä ei laiteta sitten kokonaan. Mitä Sitten minä. Yhdistetäänkö ne sit kaikki? Joo. Okei, laitetaanko toiset tuohon? Mitä? Noin numerot laitetaan. Eli toi. Mä sain kaskin. Kassi on. Ei hitsi. Se on tää turkkilainen, mikä sitruuna mehu Turkkilainen. Niin. No ei vielä paha tähän alkuun. Saanko mä laittaa? Paljon tätä pitää laittaa? Toi riittää. Tai vähän vielä ehkä. Mäkin laitan. Ei, et sä saa laittaa tätä. Niin. Eikö niin, sä vaan otat sitä. Joo, ja mä otan ton. Miten mä saan ton pyyhittyä? No pyyhitään se. Kuinka tuolla pussissa? Nyt mie otan. No niin. 3 on toi banaani. Sä saat kaikki hyvät. Miten mä tätä otan? Poikkaseeko mä tästä pallon niinku tonne? Joo. Onko se mun puhelin? On se sun. Mä otan nyt jo. Mä otan jo. Sun ei tarvitse sitä kokonaan laittaa. Mä otan nyt. Ja mä sain 5, eli mun lemppari. Mä sain mansikat. Yeah. Mä laitan. Meillä on siis täällä mansikoita. Hyi, tää tulee maistua tosi pahalta. Mä otan näitä, mitä on. No sulla on hei vielä parempi, mulla on banaani ja suklaata. 6 on. Makkaraa, tosi kiva hei. Mä otan tästäkin palan. Joo. Pienen palan. Saaks mä syödä sen loppuun? Joo. Kun mä en saa tätä pois. Toi riittää. Toi Tää ei saa varmaan halkasta. Eikö niin kynnellä? hävittää Kaiken sen. tehtyä. Nyt mä. Avaan. Hello. Tää kuori. Ei saa haittaa. Noniin. Laitan nää tähän. 2. 2. Eli mikä se on? Tää. Itse asiassa mä katoin, jos tiesit. Kiva. Hihihihi. Sit sun pitää ottaa uusi. Jos oikeasti tiesit, niin mä katoin. No sit sun pitää ottaa uusi, joten laitetaan tää sinne takaisin. Mikä? Se on tosta! Oho. Mä en tajunnut, onko se tää. Mä en tajunnut. 1 hunajaa. Mä tykkään hunajasta vähän. Mä tykkään Mut en mä kauheasti. Ei se ole minun lempparia. Nyt mä otan. Hitsi, täältä ei tuu. 4. No epä! Yes. Eli Yes. mulla jää pahin makaroni. Ei se ole paha mun mielestä, mutta ei se varmaan. Ei täältä tuu mitään. Täällä on makkaraa, banaani, suklaata tai tällaista aktimea liuamaa. Tulisitko nytten? Onks nää kaikki kaataa? Joo. Voi hitsi. Sä sait muuten 1 pahan. Mikä on paha? Ai makkara. Niin. Hyi. Mä laitan tän tonne sisään. Kuoren. Joo, toi on hyvä. Me ollaan sit välillä vähän sekoja, että tervetuloa meidän maailmaan. Täällä näette kaikkia meidän hulluuksiamme. No mulle jäi siis tää makaroni. Saanko mäkin ottaa 1? Miksi? No mitä? Saanko mä syödä 1 kovan? Tälleen niinku. Anna mä syön sen. Noin, sitten Aamuhampaa. muussataan. Ainakin mä yritän.
täällä on hiukus. Täällä on vähän makkaraa. Mitä täällä tapahtuu? Ja nyt me mennään katsomaan, mitä mä oon, maito vai mehu. Moikka! Maito vai mehu siis? Joo. Okei, eli me otetaan kivipaperisakset, kumpi saa boolia oma tekemään vaimottaa. Eli häviää saa maitoa. Niin. Yhdestä. Nipsu. Niin. KPS. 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 Ei! Mä saan mehua! Mä oon maitoa. Mä tiedän. Mihin sä oot allerginen muuten? Ei silloin nyt väliä. Mulla on ihan se. No itse asiassa Tässä on ripsaria. Mitä? Tässä on ripsaria. Oho. No itse asiassa ihan hyvä, koska tästä tulee mansikkasmoothie. Missä on vähän punajaa. Tästä tulee vähän tällainen sekoitus. Mä haluan vaan nää mansikot tänne. Hei. Tästä tulee pahaa. Tuo tulee hyvää. Vielä kun... Miksi toi maito on tuossa, Amanda? Hei, kysytääks saadaanko me... Tai itse asiassa mä kohta sanon sulle, kun tää video on ohi. Mitä tulisko? Pitää nyt tehdä mansikkasmoothie. No mulla on täällä kaikkea makkaranpaloja ja kaikkea. Jos tätä makkaraa ei olisi, niin taas ehkä hyvää. Koska mä en tykkää kauheasti makkarasta. Siksi Niin, sulla on vaan yksi hyvä. Eikö paha? Ja mulla on 2 hyvää. Mulla on 3 hyvää. Eikö mulla on vaan 1 paha? Eikö 1 hyvä? Mansikka. Mä en sit tiedä monta hyvää. No niin nyt mä juon. Mäkin. Nyt. Tää on hyvää. Haluatko kohta maistaa? Tää on hyvää. Katsokaa. Mä haluan Ota. maistaa. Hyi. Mun tää on hyvää. Mä näytän. Oi, anteeksi. Siellä on niinku kismetti, sit siellä on banaani, sit siellä on Actimel jotain juomaa, sit siellä on mehua, Tää on se ihan oksen. banaania, makkaraa. Mä ehkä sanoin jo banaani, mutta ihan Mulla on tämmöstä. haiseeko se oksennukselle? Haisee. Onko se hyvää? Ei. Ei Mä maistan sun. Okei, mä en ota sitä. En mä kyllä uskalla sunkaan ottaa. No tää video oli tässä. Kiitti kun katsoitte ja nähdään seuraavassa videossa. Toivottavasti pian!